Turtles Face 2 gestit tuli tänään, ja muista, että sulla pitää olla viisi tehtävää tehtynä ainakin Face 1, jotta sä saat noin Face 2 gestit. Ja niihin vinkit löytyy mun kanavalta, joten metsekkaan se video, jos ne ei ole vielä tehtynä. Mutta sitten näihin face 2 gesteihin, jotka on jo paljon vaikeampia kuin ne face 1 gestit. Tästä sä näet kaikki gestit ja mä näytän myös sulle, miten ne tehdään. Muista laittaa kanava tilaukseen ja tykkäystä videolle. Ja saat ohjeet, miten suoritat noin kolmannen vaiheen gestit. Eli kuten täältä näette, face 2 gear up on täällä näin ja mitä täällä on tehtävinä, niin ensimmäisenä on, että haira karakter, eli joku karakteri sun pitää hairata, ja kun sä oot sen palkannut itsellesi, niin siinä kohtaa sä saat tämän tehtävän tehtyä. Ja tohon on myöskin sitten kakkostehtävä, jonka voi tehdä siinä samalla kertaa, mutta tää onkin sitten jo tosi paljon vaikeampi. Eli have a hired follower, eliminate an opponent. Eli sun pitää ensin palkata se tyyppi, ja sitten sen jälkeen sen pitää eliminoida joku vastustaja. Eli esimerkiksi sä saat sen tosi loville, ja sit toi eliminoi sen loppuun, niin sit sä saat ton tehtyä. Vähän vaikeampi tehtävä tällä kertaa, mutta tarpeeksi kauan kuin yrittää, niin eiköhän se onnistu. Sitten meillä on Collect Weapons from Supply Drones in Hotspots, eli kun on tuollainen kultainen paikka mapissa, niin sun pitää laskeutua sinne tai mennä sinne jälkikäteen. Ja sit siellä menee noita droneja, niin ainakin kolme sun pitää tiputtaa alas jollain aseella. Ja sitten siitä kautta sä saat sieltä aseita ja sitten kun sä oot kolme kerännyt, niin sitten sä saat on tehtyä. Ja sitten on et sped bars at mending machines. Nämä mending machines siis tarkoittaa ihan normaaleja vending machine. Sitten on crack opponent shield. Tää tulee ihan pelaamallakin. Kymmenen kertaa pitää tapahtua tää. Eli hosut opponenttiin ja crackkaat sen shieldit, niin sä saat sen tehtyä. Tää nyt on suhteellisen helppo mun mielestä. Sitten vähän vaikeampi on Damage Opponents with Ninja Turtle Weapons. Niin nämä on niitä mytikkejä, mitä saa esimerkiksi noista suplidropeista ja sitten noista vending -mäsineistä. Ja niillä kun sä teet damage sun opponenttiin, sun pitää tehdä yhteensä 150 damage, niin sitten sä saat tehtyä tämän tehtävän. Nyt tää on onneksi vähän helpompi, koska ei tulee jo nyt nopeampaa kuin silloin alkupäivityksestä, niin tää on ihan sanallisesti helpompi. Emotein different matches, muista emottaa jokaisessa matsissa, niin saat tän. Ja spin decrease while well airborne and on food. Ton spin saa aika helposti tehty turtraseen mytikillä vedä tänne sivulle päin tällaista, niin tällä saa tosi nopeasti kerrytetty tota spin decreaseia. Ja face kolmosen tehtävä, kuva kova niin tulee sitten tota noin niin torstaina kello neljä. Niin silloin tulee sitten seuraava opastusvideo, miten sä saat tehty face kolmosen tehtävä.